niin. Mä aloitin sen pudot tuohon pöydälle. Kokiks sä juonti kilpaa? Osallistui Vaneliuks. Hane. Tätä oli. Vuoro vahto. Liikaa vahto. Tota itsellä. No. Ei mitä vittua mä tein. Niin siihen puolet. Ja ne on vasta sikisovilla sitten. Tää toski tekee kovin hyvää vatsaa. Ihan sama. Sitten ootte oksentamassa. Laattaa ja karvoja paskaa myös laattaa. Terveisiä Hakasen. Hakanen, tässä on todistus. Hakanen vielä puffs. Saatana. Me ollaan parempi kokiksen Parempi kokiksen. Joi ku se. Sameri. Kuka Manne täällä on? Oi, tonne Manne. Aatovaarallinen aina. No niin. Ja mä aloitetaan tässä etäloppuun. Moro. Johannes. Hengitysharjoituksia. Mä naurattaa liikaa. Hän. Pyy. Tee. Nyt. Täytyy vielä vaikka tohon näiden pullojen viedä mua ajan. Vittu me ei olla otettu aikaa. Sen näkee tuossa. Niin näkee. Mitä? Mä voitan! Ai saatana. Et ois kovin kauan mennyt. 1,5 litraa Coca-Cola. Voi helvetin vittu. Se nauhoittaa ja ne vielä älä puhu tyhmiä. Joo. Vittu vappas vähän. Syksyllä eikä ole liian hapokasta. Ei ollut liian hapokasta. Siinä sulle Olli. Mikä se nimi on? Olli. Eikö se... Oot Samri? Meidän rauhallisista. No vai se on enää mitä painosta mä voitin. Vittu. Kohta tulee vielä. Oi, karmea paita. Johannes piereskelee enemmän, voit se ei juonut Coca-Colaa. Poltokasta mitään. Voidaan ottaa rematsi tänään. Niin mä söin sisuja ja potkoja. Niin, sä oot nyt vodkaansa. Onneksi on lopputunnelmat. On saatava video. Ei jumalauta, Timo.
Perkele kuva. No aina mitkä ovat tunnelmat, minä voitin. Sulla on lasillinen Coca-Colaa. Tässä meni ainakin minuutti ekstra. Uskotko voittaa alun perin? Mä enää voita. Tää on vähän sama juttu, että kyllä mä vielä joskus noista enemmän kuin sä. Hyvä painaa nyt. Se on silkkaa vettä. Ei se tuu ylös. Ei se tule. Anna mennä nyt. Minä voitin. Omito se semmonen niinku raikas olo. Tästä niinku ihan semmonen raikas olo. Eikö ole? On liian. Ei oo liian hallusta. Viimeiset hetket. Kyllä se siitä nyt menee puolilasillista. Poika painan nyt. Ei johtu siitä suklaas mitä sä annoit. No ei sitä oo paska. Otetaan samat ja revanssi. Lähit tosta penkistä. Hei. Sopainen penkki. Siis tekosyitä. Otetaan ensi viikolla revanssi, mä istun siinä ja en anna suklaa. Oikeastikin taitovirhe antoi mulle 5. Ja se on siinä. Hyvästi kaikille.